Liikavan podcast on täällä taas ja tällä kertaa erittäin spesiaalista lokaatiosta, nimittäin me ollaan Coloradon Denverissä. Tästä se lähtee jakso 8. Jo lähes vuosikymmenen ajan tämä kaksikko on harhaillut ympäri Pohjois-Amerikkaa. Tänä keväänä he eksivät vihdoin myös kotoisen liigan pariin. Tämä on Liiga Without a Map podcast. Ai että Jurkka, mikä fiilis? Liikaa vaan podcastia äänitetään Coloradon Denverissä. No onhan tämä kieltämättä aika erikoinen konsepti lähteä Amerikkaan nauhoittamaan liigapodcastia. Kyllä. Mutta toisaalta kun tässä luonnollisesti varmaan jokainen ymmärtää, että mehän tuotamme tätä meidän päätuotetta, eli NHL Without a Map-sarjaa edelleen ja täällä kuvaukset käynnissä, niin mikäpä sen parempaa kuin ottaa sitten täällä meille sitten vieraaksi tämmöisiä henkilöitä, jotka pelaa kenties täällä tai on muuten niin sanotusti bisneksessä mukana, ja niinhän me on täällä tällä kertaa löydetty tähän meidän jaksoon vieraaksi muun muassa Philadelphia Flyersin puolustaja Rasmus Ristolainen sekä kaikissa mahdollisissa TV- ja podcast-tuotannoissa nykyään vaikuttava, jotka siis jääkiekkoon jollain muotoa liittyy, niin Ismo Ikalehkonen löytyy täältä Denverin hallin uumenista. Kyllä, mutta ennen kuin lasketaan Rasse ja Ika ääneen, niin pakko mun on, Juho, kysyä sulta tässä puolitoista viikkoa reissua takana, ja varmasti kuuntelijoitakin kiinnostaa, niin miten niin kuin sulla on mennyt tämä reissu? No kyllä mä niin kuin näkisin, että jetlaakin paino siinä aluksi muutama oli paha päivä molemmilla. Aika pahasti, kyllä, ja sitten, mutta se nyt alkaa pikkuhiljaa olla selätetty se. Erittäin kiva oli Dallasissa. Saatiin hyvää matskua sieltä meidän ohjelmaan. Ja sitten yksi tuossa, niin semmoinen juttu, mikä tietenkin aina kaikkia kiinnostaa, nämä tämmöiset henkilökohtaiset asiat, niin naama on vähän turvonnut ja vähän mahaakin kenties pikkusen kasvanut. Että kyllä täällä Amerikassa aina, niin ei täällä niinku miinukselle jää. Joo, siis niin kuin mäkin olen tuonne somen puolelle päivitellen, että eihän täällä niin kuin laihtumaan pääse. Että jos jo mikään muu ei muutu, niin se, että kyllä näillä reissuilla tulee niin kuin aika hyvin syötyä. Eilenkin, pakko kertoa tässä, niin eilenkin tuossa pelin jälkeen sitten vielä, täällähän pelit tosiaan loppuu tosi myöhään, kun ne alkaa vasta 7 jälkeen, niin siinä sitten oltiin kuitenkin aika hyvin syöty sen päivällä jo niin kuin ensin lounasta ja sitten vähän sen dinneriä siinä median ruokailussa. Täällä muuten Colorado tarjoaa ruuat, aika kiva, ei kaikissa paikoissa tarjoa medialle siis, niin sitten kuitenkin tullaan tähän meidän hotellille ja mietitään, että no miten se nyt olisi. No ei perkele, kun McDonaldsista vielä tilataan puolilta, öi oli ruuat täällä. Ja ei ollut sitten jostain syystä aamupalalla ihan helvetin nälkä, mutta tämmöistä se on tämä Amerikan elämä meillä ainakin, ei se välttämättä kaikilla ole. Ei, ja hei, pitää tähän nostaa se, että me ollaan molemmat käyty salillakin tällä reissulla. On. Ja käydään ehkä tänäänkin vuosta. Ja oli paskareeni mulla eilen, en laihtunut. Mutta hei, jatketaan tästä, mennään eteenpäin, otetaanko pumperin kautta niin nopea katsaus sarjataulukkoon? Mitä tapahtunut on? Onko tuo nyt yllätys enää tässä vaiheessa, että lukko on kädessä? No mulle se on edelleen ehkä semmoinen ihan hienoinen yllätys, mutta enemmän sitten löytyy yllätys sitten seuraavalta, että pelikans on kakkonen. Se mä en edelleenkään usko, että jaksa. En usko pussinokkien lentoon, että mä näkisin, jos tässä nyt voi jonkunlaista kristallipallosta, niin kuin Putkalan kristallipallo povaa semmoista, että Tappara ja Ilves ajaa ainakin ohi Pelsuista, ehkä jopa Lukosta. Mä sanoisin, että kun runkosarja loppuu, niin Tappara ja Ilves löytyy sieltä 1 ja 2. Tämä on mun niin kuin tämmöinen povaus, mutta tässä ei pitänytkään povata, vaan katsoa, mitä täällä on nyt niin kuin käynnissä. Joo, mutta kyllä se on hyvä povata, koska niin kuin en vaan mitenkään pysty uskoa, että peli kanssa vaikka loistavasti suorittanut, niin ne on itse asiassa 2 peliä vähemmän pelannut kuin Lukko. Eli periaatteessa pystyisivät olla vaikka kädessä, jos ottaisiin noista 2 voitot. Tappara siellä myöskin 2 peliä, tai itse asiassa 4 peliä vähemmän kuin Lukolla. Niin Tapparahan nousee, sitähän koko ajan povattu, että sieltä se tulee, ja niin se tuli viime vuonnakin sieltä pikkuhiljaa. Ja kyllä mä uskon edelleen ilman minkälaisia värilasejakin, että kyllä Kärpät ottaa paikan tuolta 4 joukosta ihan varmasti vielä. Kyllä se peli sieltä löytyy, että kun se on kuitenkin ollut tosi tahmeita se maalinteko, ja silti ne on 6. Niin TPS ehkä pikku ylläri tuolta, että ei ole 6 joukossa, Kalpa on sinne kairannut, niin kyllä se on mulle pikku yllätys. S positiivinen yllätys, ja
Jukurit, joka konttasi pahasti tuolla, niin on noussut jo tässä vaiheessa 9:nneksi. On, ja Jukureilla on ollut todella kovaa peliruuhkaa myös CHL liittyen, ja silti hyvin, hyvin saaneet tuota, niin raavittua pisteitä ja muutama peli vähemmän johtuen näistä CHL-seikkailusta, niin kyllä uskoisin, että Jukuritkin voi ja taistelee tuosta suorasta playeripaikasta. No, varmasti taistelee, ja onhan tuo edelleen, kaikki on ollut, tässä on ollut paljon, ja voidaan tämmöinen pikku tiiseri, että tuosta Helsingin IFK:n konttaamisesta myös Ismo Lehkosella oli sanansa sanottavana. Annetaan sitten Ismon puuttua siihen. Mulle tuo KK on tällä hetkellä yllätys, että se on noin alhaalla, ja että Jyppi ei vieläkään ole noussut tuolta. Toki tuossa on ihan parin pisteen eroja, että Jypin uskon nousevan playereihin. Sport ja Saipa, vaikka Sportilla on hyvät ruotsalaiset siellä ykköskentässä, niin kyllä mä luulen, että tuonne ne jää. Joo, kyllä mä sanoisin, että Jyppi tulee tuohon niin kuin sääliplayereihin. Tulee. Se on niin kuin sitä kyllä. Mutta jonkunhan sieltä pitää tippua pois. No pitää. Onko se sitten HPK ja S:t lopulta kuitenkin, jotka tippuu pois. Jännänä. Mutta hei, otetaanpa Rasse sisään ja kysellään vähän, että mitä se oli niin Rassella mietteitä nykyajan liigasta. Tuleeko seurattua ja onko kenties jotain niin kuin asioita, mihin pitäisi puuttua? Otetaan Rasse sisään. No niin, täältä löytyy Coloradon Denveristä Philadelphia Flyersin puolustaja numero 55, viime vuonna numerolla 70 operoinut, mutta tänä vuonna jälleen oman pelinumeronsa käyttöön saanut Rasmus Rasse Ripa Ristolainen. Tervetuloa meidän liiga-aiheeseen podcastin pari. Kiitos. Miten paljon sulla tulee seurattua sun rakkaan Turun TPS:n eri paloseuran taivalta? Tuloksia ehkä tulee nykyään seurattu jonkun verran, mutta tietty jotain viestiä tulee sinne päin laitettu, mutta ei niinkään sit niinku pelejä katsottu. Seuraatko yleisesti liikaa, tiedätkö, miten joukkueet siellä suorittaa, vai onko vaan Tepsin kautta enemmän? No kyllä mä vähän tietää, ehkä ne ääripäät tietää, sit kun ne sit näkyy enemmän, että ketä on sit tosi hyvä ja ketä menee tosi huonosti, niin ehkä ne kantautuu korviin. Mutta et ole kuitenkaan hommannut VPN ja ruvennut katsoa liigamatsia. Kyllä mä lopetin sen silloin joskus, kun se meni niin vaikeaksi, ne vaihtui mistä kanavasta tuli ja mikä ei toiminut. Mutta joskus, kun ne toimi hyvin, ne tuli katsottua. Ja muuten tämä Hannu Jortikka, hänen kunniaviiri nousi nakkikattilan kattoon tuossa, niin eikö ollut näin, että Jortsun valmassa suokin? Ei ollut. Ei, valitettavasti ei. Et siinä oli taisi ne yhdet. Se tuli silloin, kun mun loppui just 20, niin se oli 20 kisoissa ja ei ole muuta. Oli hieno. Valitettavasti, jos kyllä sen tiedän Jortsu jonkun verrankin, että tullut oltu samoissa paikoissa ja vaihdettukin kuulumisia sun muita, niin ihan viimeisen päällä ja että olisi kyllä ollut hieno palata Jortsu-alaisuudessa, varsinkin silloin oikein vanhoina. Kulta-aikoina. Niin kuin sitten mä just, että sekin oli aika tiukka ja huusi ja tällainen, niin, että se on vähän niin kuin semmoinen sun näköinen valmentaja ehkä ollutkin. On kyllä erittäin varmasti loistava. Ja oli kyllä Jortsun näköinen kiitospuhekin, en tiedä huomasitteko. Ja mä kuulin sitä jo. Kiitos TPS, kiitos fanit. Ei, mutta pelisilmä. Niin, joo. Siinä on iso johtaja ja paljon pelisilmä. Niin, koska siinähän kuitenkin nuo monet seremoniat, niin kyllä siinä jätkillä alkaa olla siellä penkillä vähän sillä, että päästäisikö niin. Jo pelaamaan. Ja tavallaan just niin. Silleen hieno, että ei halunnut liikaa tehdä itsestään mitään kuvaa ja sillä tavalla hienoa, että kiitos ja peliä. Kyllä. Hei, mutta me on tehty tässä meidän sarjassa myöskin kalluppia. Joo. Niin mennään ensin tähän ruokapuoleen. Mennään ruokapuoleen. Ruokapuolen kalluppikysymykseen. Eli sä nyt et tietenkään hirveän paljon ole viime aikoina tuolla niin kuin varmaan ollut katsomassa pelejä, mutta jos menisit katsomaan vaikka niin TPS-peliä, mikä on semmoinen niin kuin kisa-eväs? No sen verran pakko sanoa, että ei ole kyllä kisa-eväksi syöty kyllä ihan hetkeä, mutta jos niin kuin kaikki aikoja joskus nuorempana, kun tuli käyty Tepsin peleissä katsoa, niin siellä oli vielä semmoinen vanha Kivikylä-ravintolapuoli, niin siellä ranskalaiset tai makkaraperunat, niin jumalauta. Ai. Kivikylän ei ikinä unohda. Joo. Mä en niin tiedä, että se oli se, että liittyisikö se, niin on niin paljon aikaa, että varmaan se sit liittyy siihen tuotteeseenkin, mutta oli Kivikylä se alue ja siellä oli kyllä sitten semmoiset ranskalaiset. Ja
makkaraperunat toimittaa. Vieläkin muistelee lämmöllä ja tulee kyllä herahtaa. Ei taida, en ole kyllä enää ollut siellä. Niin, onko, aiku ollut kattopelissä, en tiedä, en todennäköisesti ei enää ole toiminnassa, mutta aivan loistava. Se tuli taas nyt te Turkuun piste, kun Jori Lehterä sanoi, että ei ole syönyt, mutta hänellä on niinku paras, niin nakkimukin haju, kun se tulee sinne niin, koppiin. Joo. Niin sanoo vaan, ja sitten semmoinen ehkä, jos pitää tuonne liikaa eväs, niin muista joskus Jokereen vastaan Hartwallille, niin se pelin jälkeen ruokasia, niin siellä oli joku semmoinen spesiaalipasta pelin jälkeen, niin jumalauta, se oli hyvä. Siinä jo kolmannes eräs pystyi vähän niin kuin haistamaan. Haistaa. Ei, mutta siellä oli joku semmoinen Hartwallin se pelin jälkeen, siellä oli joku se, mä en muista minkälainen pasta se oli, mutta joku sairaan hyvä. Toivotaan, että... En muista, oliko carbonara-pohjainen tyylinen vai oliko bolognese, mutta jompikumpi. Sääkeli. Se just, että toivotaan, että ensinnäkin Jokerit joskus vielä... Sekin vaikuttaa kyllä vähän semmoiselta härdelliltä, että ei ole ihan justiin tulossa, mutta toivotaan, että saavat niin sanotusti asiat raiteilleen. Ai, ja sekä niin Jokerit. No. Ei, onko siellä joku härdelli vai? Ei mitään ollenkaan ole. Niin toivotaan, että saavat asiat raiteilleen ja sekä Jokerit että tuo äärimmäisen hyvä pasta tulee vielä takaisin kotoisen liikaa. Kyllä, ja saadaan Tepsi-Jokerit vääntöä, koska ne oli ainakin just mitä puhuttiin tuossa noin 90-luvun, ne oli ihan klassikko pelejä. Kyllä. Hei, Ripa, toinen gallup. Joo. Mennään tuonne musiikin puolelle ja me etsitään tässä Liigavan podcastissa kaikkien aikojen parasta maalibiisiä liigasta, niin mikä on sulle semmoinen mieleen painuvin ja paras maalibiisi? Mulla on ehkä yksi niin, pakko haist. Se olla se Turun Oma Hunajata. On se legendaarinen. Se on niinku ihan niin ylitse muiden. On. Itse nostin sen myös. Kyllä, se on se vaikka niinku, Oulun miehiä niin onkin. Niin. Se on niin semmoinen legendaarinen, just, että on niin paljon viirejä katot täynnä ja historiaa ja se on soinut, niin ei se voi olla mikään muu. Joo, on se kyllä, sen niin kuin kaikki tunnistaa. Vähänkin... Se on niin erilainen ja semmoinen turkulaisen tyylinen. Ja sitten just, että kun se on niin paljon sitä historiaa vielä. Niin, niin ja jos vähänkin seuraa jääkiekkoa, niin kaikki sen tietää. Hunajata, hunajat. Kyllä. Soi viulu. Viuluhan se siellä soi. Oh. Kyllä. Kysytään muutama. Meillä on muutama kyssäri täällä. Kysytään. Laitettu tuonne. Instagramissa sai kysyä Ripalta liiga-aiheisia kysymyksiä, niin lähdetään täältä vuorotellen tykittämään muutama. Täältä tulisi tämmöinen, Jekku Jari kysyi, että mitä Riston mielestä pitäisi tehdä, että saataisiin liigasta laadukkaita pakkeja Rapakon taakse? No joo, toi on kyllä tollainen kysymys. Mä haluaisin kuulla Ismo Lehkosen vastauksen tähän, mutta nyt kuullaan Rasmus Ristolaisen vasta. Ei tiedä, vaikka saataisiin toi Ika nimittäin täällä nyt, niin katsotaan. Ei ole, niin paljon ei ole tuosta just pelaajatuotannosta varsinkaan kauheasti tietoa, mutta se, mitä on vähän nähnyt näitä jotain SM-liigan taklauksia ja pelikieltohommeleja, niin se on kyllä aika monta kertaa, niin, että se taklauksesta vastaanottaminen, niin se on aika pihalla. Mm. Siellä just, että mitä täällä sitten tarvii olla, että niin täällä on tosi kuitenkin semmoiset pienet asiat, niin kuin merkkaa paljon, mikä ei sitten ehkä itsekin, kun oli SM-liigassa, niin ollut niin tärkeää, että just tuommoiset taklauksien vastaanottamiset ja maali edes pakkina, että pitää hyökkää ja mailla olla siinä hallussa, ettei ohjailla kiekkoa, että silloin ainakin itse muista SM-liigassa, niin että ei siellä niin paljon tuommoisia pakkina asioihin mietitty ja sitten tänne kun tuli, niin että jos et saa boksaa sitä äijää ulos tai pidä sit mailasta huolta, niin kyllä ne kaikki kiekot sitten melkein ohjataan sisään. Ja sitten kuulee, perästä kuuluu sen jälkeen. Niin, että tollainen just, että tietenkin tietämys, että mitä täällä vaaditaan, niin hyvä varmaan olla siellä valmennuksella ja sitten just tollaiset just se taklausten vastaanottaminen ja antaminen, niin näistä videoista ja pelikieltoasioista, niin se on kyllä aika pihalla. Vaikuttaisi oleva. Ja pienempi kaukalo. Mulla on niin, semmoinen. Niin, mä olen samaa mieltä. Pienempi kaukalo, niin. Joo, pitäisi olla, että olisi. Ehdottomasti aika pois. Se olisi just sit sama peli, että olisi pienempi kaukalo ja näin. Tolleen niin kuin yleisellä tasolla vaikuttaisi varmasti paljon. Ja sitten ehkä just se, sanoisin sit vielä sekin, että mä en tiedä mitä se nykyään, mutta se just se juniori jääkiekko, että jossain tietysti jäsen ei saanut taklata ja sitten pelattiin jossain pieneen maaleihin ja poikittain ja tälleen. Että voisiko se sieltä sitten jo aikaisemmin niin
saadaan vähän törmäillä ja taklailla, niin tulisi niitäkin sit tota suorituksia enemmän, niin osaisi ehkä paremmin sit olla varuilla ja valmis. Kyllä. Joo, täällä on tämmöinen tokaisu tullut tänne, että montako koska takas SM-liigan kyssäriä tuli, ja niitä siis tuli aika monta, mutta siis sit tässä on niinku kahdenlaista, että jos TPS pois laskuista, niin mihin muuhun seuraan voisit liittyä? IFK. No sehän tuli suoraan. Sieltä. Täällä itse asiassa oli, että jos Mikko Rantanen pelaa työsulun aikana IFK:ssa, tuletko sinäkin? Eli ilmeisesti joo. No toi on just vähän tolleen, että joo, että jos Tepsi pitää laskea pois, niin se olisi ainoa yksi vaihtoehto, että se olisi IFK. Ja miksi? No just mua ainakin kiahtoo se kaikki se vanha liiton IFK-meininki ja se historia ja kaikki pelaajat, mitä siellä on ollut ja se meininki ja fiilis ja se punainen petopaita, niin tota, se on jotenkin aina ollut semmoinen kiahtova juttu. Tämä on hienoa, että niin kuin joku brändi on selvästi tuli heti. Se tuli suoraan. Niin kuin sitten, että jos että olisi, niin kuin pitäisi pelata tässä, mikä se, että joo, Tepsi aina haluaisi voittaa siellä kannun, nostaa Turus ja näin totta kai. Ja sitten että just, että seuraava olisi sitten se IFK, ja jos ei niitä kumpaakaan olisi, niin en pelaisi kyllä yhdessäkään joukkueessa. Että sitten minä olen vaikka tuto. Että ei niin kuin lähde. Ei lähtisi Oulu. Ei kyllä millään. Että se on se IFK brändi, mikä on aina kiahtonut ja sitten just tietenkin omaan toi kasvattajaseura. No on ne hienoa, kyllä. Ja siis onhan se IFK brändi onhan se niinku hieno, ei sitä ja vaikka just, että ei, mä en tiedä, onko sitä brändiä enää, mutta se mitä se on joskus ollut, just niin se näin. Edelleen. Kyllä. Kiahto. No tällä hetkellä ei ole ihan niin hyvässä mutta kaikilla joukkueilla on ylä- ja alamäet. Ups and downs. Ja täällä kysytään, että käytätkö Jussi Ahokkaan kanssa samaa geeliä? Mä en tiedä, mitä geeliä Jussi Ahokas käyttää. Eli ei voi, niin kuin, että olisi sopinut Jussin kanssa geelihommissa. Ei ole sopittu, ei ole. Sulla menee geeliä kuitenkin, mä kattelin tuossa niin alkulämmöilläkin niin ilman kypärää. No mutta silloin jo geeli, silloin vaan vettä, mutta sitten jos on märät hiukset pelin jälkeen ja suihkun jälkeen, niin laitetaan geeliä ja sitten kun ei ole märät hiukset, niin laitetaan vahaa. Koska vahaa ei voi laittaa märkiä hiuksia. Asia kunnossa. Se ei pysy. Täällä on muuten hyvä Tuomisen Eetu. Mä luulen, että tässä on kirjoitusvirhe, kun täällä lukee, että paljonko Aki Pääri nostaa pankista. Ei, mutta sillähän oli ei. Joku se joskus. Ei, kun toi se läppä. Se oli se joskus niin. Se joku, että Aki, joku no. Se legenda, että Aki oli nostanut tota. Oli joku, automaatin se oli pankkiautomaatilla, joku oli vittu, oli onos, niin Aki oli nostanut sen automaatin tyhjäksi. Itse asiassa nyt sanoin, joo, kyllä. Niin olikin muuten. Eli joo, totta. Nosti paljon. Kyllä. Joo. No siis kaiken. Sehän nosti tyhjäksi. Mä en Akin tunnen tosi hyvin, mutta en ainakaan muista, että oltaisiin tarinaa välttämättä käyty läpi, ja en kertoisi, jos oltaisikaan, mutta on kyllä niin päällikkö legenda tarina. Olen ihan niin kuin top joku. 5 tarinoista. Kyllä. Semmoisia, mistä voi puhua niin, ääneen. Niin, kyllä. Valtteri kysyy, että liiga hienoimmat pelipaidat. Mistä löytyy? No siis se on Tepsi, IFK. Tepsi musta ja sitten IFK peto punainen. Se joku se IFK paita, se joku vanha liiton, kun oli nää vittu se kypärä vähän kimasi ja sinne joo. Tepsillä on hieno mun mielestä tällä kaudella, vaihtuuko niitä niin, kuukauden välein, siellä on ihan törkeen hienoja, siis jotkut oli dissannut niitä valkoisia asuja, mun mielestä ihan piru hieno. Mun mielestä niillä on ollut kaikki tosi hieno. Joo, siinäpä ne taisi ollakin, paitsi tietenkin kysytään nyt tämä, täällä oli joku kysynyt, se meni mulle ohi, että kuka sen kysyy, mutta kun kysyn nyt tuosta, että mielipide suljettu liiga. Niin. No ihan paskaa. Ei pitäisi olla mitään. Ihan, siis, mä en tiedä, enkä mulle mitään faktaa, enkä tiedä näistä, mutta siis, mun mielestä Suomi ja Ruotsin ei nyt kahdesti pitäisi olla eroja. Ruotsissa homma toimii, ja, niin mä en tiedä, miksi Suomessa puputeta. Että ihan vittu paskaa, jos saa kiroilla ne. Saat kiroilla. Suljettu, niin ihan vitun paskaa. No se tuli suoraan ja kyllähän no, se nehän, fakta on. Ei se ole mitään järkeä. Ei, mutta kyllähän niin kuin, siis tässä nyt se, että liigahan on asettanut työryhmän, joka tutkii tätä, että miten se voidaan, koska fakta on sekin, että ei sitä nyt voida noin vaan avata. Siis sillä tavalla, että pitää tehdä se hyvin, että niin. Se sitten se mestis säilyy ja pitäisi puottaa varmasti joukkueen määrä. Niin vähemmän pitäisi olla, mutta joku pitäisi saada joku sit samaan TV-yhtiölle tai jotenkin sitä rahaa sit
painettu. Nythän ne on itse asiassa semmoinen. Mutta jotenkin nyt tästä se... Mutta siis joo, tehtävä ei ole helppo, mutta sinne suuntaan pitäisi olla. Kyllä sitä rahaa jossain jo. On, on. Niin, kyllä se jotenkin. Kyllä. Kyllä. Ja nehän on ihan... hienompaa olisikaan, kun... No sulla on kahdet finaalit silloin niin. Samaa keväänä. Se niin. On niinku todella suosittu. Mutta just kaikki vieläkin muistelee sen Sportin S, Tammiin sun muut. Niin ne on ihan, aika. Ihan legendaarinen. Et nyt siitäkin on aikaa 15 vuotta vai? Että edelleen YouTube-videot pyörii Tammiin lehdistötilaisuudesta ja aivan legenda. Aivan. Niin. Kyllä. Niin. Krise kysyy täällä vielä, että ootko ajanut jääkonetta? En oo. Kohta varmaan joutuu ajan hommiin. En ole minäkään. Oletko Juha ajanut? En. Et? Vaikka kaverini pitää jäälihallia, niin olisin ehkä voinut joskus, jos olisin halunnut, niin olisin kyllä päässyt sinne, mutta ei ole koskaan tullut semmoista, että anna mä ajan tuota konetta. Se on hyvä. Kysytään vielä tähän loppuun, voi tulla taas sama vastaus, mutta riippaa missä hallissa on sun mielestä paras tunnelma Suomessa pelata jääkiekkoa? No kyllä se silloin, en ole ehkä itse pelannut silloin sinä aikaa, mutta silloin kun esimerkiksi Tepsi oli 2010 ne finaalit, niin aivan loistava meininki, että kyllä mä sanon, että kun Turkuhallissa on häkki täynnä ja playoffit, niin tottelee. Tottelee ja toimii. No näin se on. Päätetään tähän. Päätetään tähän. Kiitos Ripa. Kiitos tästä. Me jatketaan vierailu. Tästä muiden aiheiden parissa. Kiitos. Tak. Kiitos. Seuraavaksi hypätään tuonne Denverin halliuumeniin. Sieltä poikansa katsastamasta löytyy Ismo Ikalehkonen. Ismo, tervetuloa Liigavan podcastin vieraaksi. Oi, kiitoksia. Mikä on fiilis sulla tällä hetkellä? Colorado pelaa kohta Flyersia vastaan. Aika täpinöissään. Tämä on tämmöinen mulle puolentoista kuukauden trippi tänne. Et siinä välissä tietenkin 20 kisat. Ja nyt Colorado aloittaa tämän pitkän kotiputken. Et niillä on 7 peliä kotona, niin ensimmäinen startti. Ja toivottavasti pojat aloittaa voitolla. Sä kun seuraat jääkiekkoa intohimoisesti, sekä suomalaista liigaa, että tätä NHL, että CHL, Ruotsin liigaa, kaikkea mahdollista, niin jos ottelutapahtumasta pitäisi ottaa muutama juttu, niin mitä sä toisit täältä Amerikasta kotoisen liigan ottelutapahtumaan? Kaikki tämä saivartelu pois, mikä Suomessa on, eli nämä rajoitukset ja säädökset ja muut. Antaa nyt ihmisten syödä hyvää ruokaa ja antaa ihmisten viedä juotavaa tonne ja lopettaa se saivartelu, että kyllä me suomalaiset osataan käyttäytyä ehkä maailman parhaitenkin, että kun lopetetaan toi saivartelu. Toi nimittäin näkyisi heti varmasti siinä tunnelmassa, siis ton niin kuin pystyy allekirjoittamaan heti, kyllä. Saman tein. No, yksi tämmöinen pelillinen kyssäri, meillä on sitten pari tuommoista gallupia, mitä me ollaan kyselty monelta muutakin, yksi tämmöinen pelillinen kyssäri, Hifki on kontanut pahasti, miten, uskotko, että Hifki vielä nousee tänä vuonna? Kyllä mä uskon, että ne sääleihin väkisi itsensä rullaa. Ja mä sanoisin nyt kaikille ihmisille sellaisen viestiä, varsinkin IFK-laisille, että se on hyvä, että nyt tulee paskaa tuulettimeen. Ihan oikeasti, se on nyt hyvä. Kerran nyt sitä on tullut. Teillä on valittu valmentajaksi seura-ikoni Ville Peltonen. Antakaa se hoitaa hommat. Ja muuttakaa se koko organisaatio nyt. Siellä on ollut, jotain on pahasti vielä ollut jo pitempään. Loukkaantuneita pelaajia, huonoja rekryjä. Pakistosta puuttuu tiettyä osaamista, hyökkäyksestä tiettyä osaamista, junioripuolelle kun mennään, niin nyt on sauma ja paikka seisahtuu tosissaan ja pistää se putka kuntoon oikein kunnolla ja rekrytoilla oikeat jätkät oikeisiin paikkoihin, antaa valmennukselle täys tuki siellä. Hienosti sanottu. Toinen joukkue, mihin mä muistan, että sä oot jossain kohtaa jo ottanutkin kantaa tossa, kun sulla on näitä podcasteja, missä sä oot. On oma teidän Kaljukorneri, sit olet Urheilukästissä vakiovieraana ja nyt pääsit vielä tähän meidänkin podcastiin, niin toinen mihin jossain vaiheessa otit kantaa, niin oli Oulun Kärpät, oma itselleni erittäin rakas seura. Niin luuletko, että nyt alkaa Kärpillä niin sanotusti kurssi kääntyä? Hekinhan on siis, se on kuuden joukossa se joukkue, mutta silti kaikki ottaa enemmän, maalimäärät on pieniä, niin missä ne aseet on siihen? Siis joo, kyllähän Oulun Kärpät niin väkisin pelaa kotiedusta, ei siitä päästä mihinkään. Ja se olisi skandaali, jos ne kuuden joukosta putoisi pihalle. Et se, mikä itse haluan Oulu, kun mä olen vasta piilo vähän Oulu-fani ollut, ärsyttänyt se joukkue tosi paljon, rakas vihollinen, niin
Mä oon tykännyt siitä taidosta, mä oon tykännyt vauhdista, mä oon tykännyt siitä artistisuudesta, mitä siellä on ollut. Ja siinä on tietenkin sit ollut tietenkin tiettyä kurialaisuutta mukana. Nyt mä en näe tämän vuoden ja menneiden, tämän viimeisen parin vuoden aikana, mä en ole nähnyt sitä vauhdikasta Oulun Kärppää. En vaan ole. Ja mua jotenkin ottaa se päähän, että täytyykö perkele aina mennä sillä lailla niin, että annetaan muiden määrätä tahti. Ja pidetään väkisin se peli niin kuin maalin pelinä. Miksei ne ole isäntiä talossa ja painaa heti ensimmäiseen erään 3 maaliin? Ja mitä siitä, jos olisi vaikka 2-0 eka erän jälkeen häviöllä? Ei sen pitäisi Oulun Kärppiä hailata ollenkaan. Häh? No, mitä mieltä oot, Manni? Häh? Itse asiassa nyt kun Petopodissa oli haastateltuna heidän valmennusryhmän uusi jäsen, eli Miikka Järvenpää, niin se mainitsi ton just ton, että kun hän tulee ylivoimaan, tai hän vaikuttaa aika paljon ylivoimissa Kärpissä, niin sanoi just sen, että me määrätään, että se on niinku se pointti, että me määrätään se, eikä se alivoima, että miten sitä peliä pelataan. Eli varmaan siellä olisi tuohonkin, ne on ehkä kuunnellut sun neuvoja aikaisemminkin tuolle. On, nyt rupeaa tapahtumaan. Laitetaanko nyt jokaisen SM-liigan joukkueen pelikuntoon? Joo, vai siirrytäänkö pikkuhiljaa gallupikysymyksiin kohtaan? Koska kohta tuonne meidän taustalle, te et tietenkään sitä välttämättä näe, kun tämä on podcasti, mutta uistelee alkulämmöille Colorado Avalanche ja Philadelphia Flyers. Meillä on Ismo kaksi tämmöistä tällä kaudella tämmöistä gallup-kysymystä, johon me haluttaisiin sulta vastaus. Ja ensimmäinen on tämmöinen, että mikä sun mielestä on kaikkien aikojen paras maalilaulu liigassa? Millä joukkueella ja mikä biisi? Voi taas, sanoa useamman, jos on yksi. Niin. Yksi löytyy. No niin. Taas hassuttelee vastustajaa HPK. Se on saanut paljon pisteitä. Se voi olla, että se nyt itse asiassa... Voi olla jopa kädessä. Se, joo, tämä on ainakin tasoissa Hunajata kanssa. Siinä on kaksi ihan selkeitä, mitkä on nyt erottunut. Mutta HPK, kyllä. Onko sieltä semmoisia muistoja, että se on jäänyt soimaan? Onko niinku kummalta puolelta? Sekä että. Niin. Valmennuspuolelta, pelipuolelta ja sitten Vihulaisen puolelta. Niin, paras tarina on siitä, kun Jypissä pelasi Peter Ton. Joo. HPK teki maalin ja niin Peter Ton rupesi Virtasen ja Antin vieressä laulaa. Taas hassuttelee vasta. Ja Antti säikätti. Sä oot ollut muutama kerran tässä hallissa muuten ottamassa käkättimään. Tota on moni sanonut. Hei, toinen gallupikysymys. Säkin oot nyt päässyt tässä välillä olemaan just tälleen niin kuin nyt täällä, eli ihan yleisön puolella, niin mikä on semmonen niin kuin legendaarisin hallieväs, eli niin kuin kisa niin kuin, mikä ja pitää vetää mistä pelistä? Hallista niin. Löytyy? Mielellään näet Suomi-halleja. Niin. Siis se, millä mä oon jääkiekkoa koukutettu, niin viiden vanhana isukki vei mut Uudensöödin haltiin. Hodari. Ja vieläkin, kun mä menen Uudensöödin hallille, niin siellä haisee hodari. Mites täältä Jenkeistä, jos heitetään, kun ollaan täällä, niin tuleeko täällä? Olut ei. Näyttää olevan kädessä, mutta... Ei oikein tule. Ehkä se on se, jos näin podcastissa voi sanoa, niin Coors Light. Totta kai. Ja se on sanottu nyt. Hei, kiitetään Ismo. Me lähdetään kuvaa alkulämpöjä. Niin, lähdetään tekemään toista ohjelmaa. Mahtavaa, kiitos tästä. Kiitos. Siis Ika on... Mun mielestä Ika on mahtava ja varmasti just sen takia se on nyt kaikissa mahdollisissa ohjelmissa kommentoimassa, kun se ei pelkää kans sanoa asioita niinku suoraan ja sillä on mielipide ja sillä on se seuraa, että se ei millään vanhoilla näytöillä mene, vaan se oikeasti seuraa. Niin on aina mukava kuunnella, kun Ika avaa suun. Itse tykkäsin erittäin paljon siitä, millä Ika sanoi, että miltä saataisiin tunnelmaan noihin kotoisiin liigahalleihinkin. Kyllä. Saataisiin viedä niitä virvoitusjuomia sinne katsomaan puolelle. Allekirjoitan. Olen Ikan kelkassa tässä. Ehdottomasti. Toki täytyy ymmärtää, että se ei ole ihan pelkästään liigasta, vaan ihan Suomen lainsäädännöstä. No se on just näin, mutta ei kun parrikaadeille vaan ja vetämään Arkadian mäelle hakemusta sisään. No se on just näin. Eikä melkein. Mutta hei, oli helkkari hyvä tarina tuosta maalipiisistä. Eli taas hassuttelee, HPK sai siinä yhden pisteen, ja sulla on varmaan sillä rankingi, että missä me nyt mennään tämän, mikä meillä on nyt saamassa eniten ääniä, onko se hunajata vai taas hassuttelee HPK? No eläpä ne mittaa, mä kerron sulle, eli tähän mennessä, kun mä oon tätä galluppia tehty, niin on saatu ääniä 12 eri henkilöltä yhteensä, ja 6 eri kappaletta / joukkuetta on saanut pisteet. Ja mä kerron sulle tilanteen, lähdetään sieltä pahnan pohjimmasta. No aina mennä, niin saadaan vähän tämmöistä dramatiikkaa. Kyllä. Tähän tarinan niin kuin kasvua. Kyllä. Kyllä, hyvä idea. Yksi piste löytyy niin Ässiltä kuin myös IFK:lta.
Viki Eerikkilältä HIFKille ja Ville Uusitalo Ässille. Ne on siellä viimeisenä. Yes. Kahdella pisteellä HPK hassuttelee vastustajaa HPK, Jori Lehterä ja Ika Lehkonen. HPK:lla 2 pistettä. Miten mä luulisin, että niillä oli enemmän? Ei ole. Aha. Tämä kirjanpito on solid. Oh, no, huomaatko, kun tulee Englantia tänne, kun ollaan täällä niin, se reissussa, muuttuu niin se muuttuu. Ensi language. Viikolla on jo ihan finglishia. I can't speak Finnish anymore. Finglish, I can speak. Mutta no. Nyt voinkin tämän seuraavan kappaleen nimen lausua englanniksi. Seuraavana myös 2 pisteessä Ilves ja We Are The Kings. Allekirjoittanut ja Jani Alkio on äänestänyt tätä biisiä. Hmm. Sitten mennään sinne kärkeen. 2 kappaletta joukkuetta jäljellä. Tasapisteen 3 pistettä, Tappara, Life is Life, aivan. Vänttinen Jormakka Valliin. Kyllä, kyllä. Ja jaetulla ykkös siellä myös Tepsin Hunajata, Manninen, Kontiola, Ristolainen. Aivan totta. Se siksi se kuulosti, se taas hassuttelee, kun moni on nostanut se siihen niin kuin huulille. Kyllä, ja myös ärsyttävämmäksi. Niin, myös totta, just näin. Näin, just mutta eli Hunajata ja Life is Life on tällä hetkellä jakaa kärkipaikan 3 pisteellä. Aha. Aika hyvä. Aika on, on. Mä toivoisin, että tulisi vähän lisää varianssi. Niin, meidän pitää vähän ehkä soitella erilaisille ihmisille. Totta, totta. Onko sulla nyt halussa myös tuo meidän niin, ruokakalluppi vai onko se mennyt ihan tuommoiseksi? No niin se on mennyt mulla ihan kylkiin se ruokakalluppi, että se ei ole vielä mulla täällä Excelissä, mutta okay. Mä voin sen sulle kyllä jossain vaiheessa. No mutta siihen voidaan sanoa, että voin se jossain vaiheessa valmistella sen, juu, mutta tällä hetkellä sinne on tullut hyviä. Sinnehän tuli tässäkin jaksossa. Tuliko Kivikylän makkara keisaria ja mitä sinne? Oli ripa makkara perunat Kivikylän. Ja Ikalta tuli hodari. Niin oli Ikalla ihan pelkkä vaan hodari. Hodari, joo. Mutta siis se kalluppi siellä, mitä laitettiin tuonne Instagramin puolelle, niin siellähän niin se oli niinku, se tuli selväksi, että lihapiirakka siihen kuuluu niinku suurimman massan niinku mielessä. Joo, ja sinne tehdään vielä, kun tässä kiireet hellittää ja päästään reissusta kotiin, niin tehdään tosiaan semmoinen ihan semmoinen kisa, missä niin kuin aina 2 juu evästä. Playoffit. Playoffit, joo, ja sitten ne pääsee aina jatkoon, ihmiset saa äänestää. Kyllä. Tehdään semmoinen Mortal Kombat-tyylinen taistelupuu siitä. Joo, ja se on muuten hyvä sitten, kun siellä tuleekin niin kuin lihapiirakka, vaikka niin kuin just tämä hötsi. Mm. Niin kuin hotsi. Niin. Ja sitten vastaan niin kuin tämä vaikka niin kuin lihapiirakka 2 nakilla, sormella. Se niin, on, se on niin sitten menee, niin monella voi mennä vähän, että mä en tiedä kumpi kyllä, näistä on. Kyllä. Tai sitten, että nämä melinnalaiset nyt tietenkin tietää, että sen pitää olla nimenomaan sillä nimellä. Ja mä en, siis jonkun pitäisi nyt selvintää se, että mikä se niin kuin alkuperäinen hotsi edes on, että mitä siinä. Koska Juuse Saro sanoi silloin joskus, että sinne tulee niin kuin makkara väliin, eikä niin kuin nakkeja. Mutta joku sanoi, että nakit sisällä eli hotsi. Eli tämä on nyt vähän meillä sillä, että jos joku kuuntelija on kuunnellut tänne asti, niin selventäkää meille, että mikä ero on hotsissa ja lihapiirakassa 2 sormella. Haluatko kolmella kuulla, mitä mä sanoisin tuohon? No mitä sä sanot? Fuck it, me laitetaan sinne nakit. Ai jumalauta, kuten varmaan huomaatte, niin täällä alkaa miehet sen verran sekoamaan. Kyllä, plus, fakta, että meillä täytyy lähteä tästä tekemään toista ohjelmaa, niin tehdäänkö ihan kuule sillä tavalla, että laitetaan lopputunnari soimaan ja palataan asiaan sitten taas. En tiedä, onko joulutauko jopa välissä, meidän täytyy Tuomas Nyholmin kanssa neuvotella, että milloin meillä tulee seuraava jakso. Tuomas Nyholmille vaan terveisiä, jos kuuntelee tänne asti. Kyllä. Lähetystä tämä rupeaa olemaan aika viimeistä. Ei varmasti Tuomas kuuntele, mutta jos kuuntelee, niin terkkuja Tuomas. Terkkuja Tuomas, jos jaksoit kuunnella tänne asti. Ja terkkuja myös kaikille muille sinne. Jakakaa niin ja erittäin hyvää joulua ja uutta vuotta, jos ei olla linjastolla ennen. Ei me ennen joulua kyllä olla ainakaan. Ei olla. Eli hyvää joulua. Niin. Hyvää joulua koko Suomen niin, nauttikaa. Nauttikaa joulusta. Ottakaa rennosti. Syökää, niin mekin syödään. Me syödään jo täällä vähän niin kuin etupeltoa. Joo, vähän niin kuin valmistellaan itse mahalaukkua joulua. Joo, tämä on hyvä semmoinen niin kuin treininkämpi. Me ollaan treininkämpi joulu, treininkämpi, mutta syömisen niin kuin treininkämpi. Nimenomaan. Hei, kiitämme myös tässä vaiheessa vieraitamme Rasmusta ja Ikaa. Kyllä. Kuuntelijoita, kaikkia. Kaikkia. Mm. Nyt, on, kuule, nyt alkaa mennä herkäksi niin tämä. Niin palataanpa asiaan. Hyvä, kiitos suomalaiset. Kiitos sinua. Kiitos. Hei hei.